tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittuu. Kela kyytille lähtö taas. Näin se tällaista, se on tämä taksimiehen homma. Taas mennään, tästä lähdetään. No niin, tästä lähdetään taas Kela kyytille. Uutta kyyttiä tyrkkää. Siitä se lähtee taas. Turvavyö vaan päälle ja menoksi. Tuossa oli aika jännä homma tuossa yhtäkkiä tuossa niin joku ihan vieras numero soitti mulle ja tosiaan kysyi että onko se kaveri, joka tehnyt aurinkopaneelivideota, niin että joo, kyllä, että oli hieno homma olin nähnyt ja katsellut YouTubesta ihan muuten selaillut siellä ja tullut mun homma vastaan ja sähkön kulutuksesta, niin mä tein videon. Mä vertasin sitä ilman paneelia ja paneelien kanssa, että paljonko on 3 vuoden aikana muuttunut tossa. Ja ihan kiva oli toimitella siinä ja lupasi tilata kanavankin. Ja mukava homma oli. Vanhempi mieshenkilö sen kanssa toimitteli, niin silläkin oli sellainen 11 kilowatin systeemi. 2 eri paneeliryhmää ja se tiesi ihan hyvin niistä asioista siinä ja mukava oli toimitella. Tämä on Jesus komia maisema. Tämä taivas voi olla hieno näkö. Vai mitä mieltä ootta? Laajaa lakeutta. Komia taivas. Syömään ja maata. No joo. Huomenna taas ajot jatkuu. No ei muuta kuin takkaan puita. Täällä on hyvä valkia. No siellä mukavasti roihua. Takka tuli. Siellä on nyt 12 astetta jo pakkaansa taas. Ei muuta pitää lähteä tuosta hevosia hoitamaan, hakemaan tuolta hevosia haasta pois ja mä lähden luomaan karsinoita tuo helihakoon nuo hevoset pois sitten sieltä pihalta. No niin, mutta kun on vähän lisää puita. Tää vähän mökkiä lämmittää, alkaa olen jo pakkaassa. Tämä on tervetuloa kotiimme. Ihmiset vain asua kanssamme häijyä lyyli. Me asutaan täällä vaan killien kanssa. Killit on tää meillä kingi. Niin, killikit on täällä, lyyli on täällä. Niin, hei lyylikki. Lyyli on meidän mukava killikki, natukilli. Niin. Mikä se häjy meni? No, missä se häjuu? No täällähän se häjuu latsilaatikon päällä.
Niin. Häijy on täällä odottamassa jo bussia. Niin, häijy odottaa täällä jo yöbussia, mutta justiinsa iltabussi. Niin. Äiti tuloa pian sieltä, niin saat sitten yöbussin myöhemmin. No niin, 32.7 ja 23.3 on sisällä. Tää sisällä tarkennu on kyllä, mutta pihalla on Jesuksen kyllä. Killit on täällä. No, vähän yö lyylisiin. Killillä on kylmää kanssa. Niin. Vaistuu, että pihalla on kylmä, vaikka täällä on lämmin sisällä. Niin. Pihallakin on kauhea pakkaa, niin 32.8, kun se oli äsken. Niin. Nuo. Killit täällä makailu. Nuo on killit täällä, kun on pihalla yli 30 pakkaista, niin ottaa turvaa toista ja lämmittelyä tää toisiansa. Nuo ne pitää hyvänä sisarukset toisiaan. Tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittaa.